Mandakis, 2-3 veli third, Robban Ellis. Ja keskeyttämään did not finish Thomas Wendel, Wolfgang Brunner, Peter Bigstep, Jaan Kopponen. Ja aivan pieni hetki kuluttua sitten kisa viikonlopun viimeiseen palkintojen jakoon. International Road Racing Championship, sarjan kuninkuusluokka Superbike. Tämän päivän kilpailun kärkikolmikko tuonne podiumille aivan hetkisen kuluttua. Huikean kisan viikonlopun viimeiseen palkintojen jakoon. Kyllä on ollut tähän mennessä, kun kisaviikonlopusta tosiaan jäljellä tässä Vuoksen rannalla tuo viimeinen palkintojen jako. Kyllä on ollut huikea paluu legendalla Imatran ajolla. Aivan käsittämätöntä viikonloppu. Upea yleisömäärän tarkkaa lukua ei vielä tiedetä, mutta joka tapauksessa puhutaan kymmenistä tuhansista. 30. Sebastian Leclerc näyttää, että kyllä räärää kisapyörälläkin Ento on kartolla tässä ikäisemmässä vauhdissa, kun on vaan noin pelit näpissä. Loistavaa. Huikea on ollut Imatran ajon paluu tähän mennessä. Hetken päästä sitten kisaviikonloppu viimeinen palkintojen jako ja sieltä tulee tyytyväinen suomalainen mies Erno Kostamo. Loppuko pili? Erno Kostamo edellä kisaviikonlopun viimeisessä kilpailussa ainoastaan Superbike-luokan sarjan kärkikaksikko vuoroa. Sebastian Leclerc kivikovat pelkit. Sarjan kärkikaksikko. Ja sitten mennään haastatteluun. Vincent Concois. Congratulations, what a race! Yeah, it was a really good race. Very hard. Yeah, I saw that you have a very fight in the Comment about the race, it was hard, it was tough. Yeah, it was hard because I made a last start and I was 5, I think, in the first turn. So I need to push very hard to come back to Sebastian, and he made